Moi kaikki! Tänään me lennetään New Yorkiin, mutta me ei lennetä sinne tällä reellä, vaan Finnairin Airbus 330. Sitten on aika hypätä koneeseen. Tämänkertainen lento alkaa olla paketissa ja Finnairilta oikein hyvä suoritus mun mielestä. 8 tuntia meni erittäin kevyesti. Ruoka oli hyvää, itse asiassa paljon parempaa kuin miltä se näytti. Wow. Palvelu oli hyvä, penkki oli ihan ok, mun oli vähän vaikea löytää tästä hyvää asentoa. Mutta mikä yllätti erittäin positiivisesti oli wifi. Se toimi musta tosi hyvin ja businessluokassa sai käyttää tunnin ilmaiseksi wifiä, joten totta kai se etu piti käyttää hyväkseen. Mutta kaiken kaikkiaan ihan hyvä lento. Nähdään taas seuraavalla lennolla.